Kari, te olette Suomen Myyntikonttori Oy:ssä rakentaneet konseptin, jolla asiakaskokemusta mitataan ja nimenomaan sen asiakasymmärryksen kehittämisen kannalta. Miksi? No, kaikessa yksinkertaisuudessaan niin kyllä asiakkaan kokemukset vaikuttaa suoraan siihen, kuinka hyvin yritys menestyy. Eli ihan jo asiakkaaksi tulemisen vaiheessa, saatika sitten asiakkuuden kehittymisessä. Mutta toisaalta siinä on myös strateginen puoli, eli me uskotaan vahvasti siihen, että yritys voi erilaistua ja rakentaa kestävää kilpailuetua asiakkuuden ja asiakasymmärryksen ympärille. Ja sen takia me tehdään kovasti töitä siinä ympäristössä. Tämä kokonaisuus me ollaan nimetty asiakkuusvetoiseksi kasvuksi johtuen siitä, että sen koko ytimessä on se asiakas, hänen ostokokemuksensa ja suosittelu ja sen edistäminen. Mainitsit, Kari, tuossa esityksessäsi äsken, että NPS ei yksin riitä mittaamaan sitä asiakaskokemusta. Miksi näin? Joo, niin kuin totesin, on kiva huomata, että NPS:n käyttö on lisääntynyt ja se on loistava mittari, koska se ennakoi tulevaisuuden kehitystä. Poikkeuksellinen mittari sinänsä. Mutta sitä asiaa vähän hämmästelen, että ei ymmärretä asioiden syy-seuraussuhteita. Että suositteluhan on seurausta jostain tekemisestä, se ei ole itse syy. Kyllä. Ja jos asiakkuuden tavoitetilana on saada suosittelevia asiakkuuksia, niin olisi aika luonnollista tietenkin, että sitä mitataan, mutta sen lisäksi painottaisi niin taustalla oleviin tekijöihin, mitkä siihen niin johtaa, joko suositteluun tai suosittelemattomuuteen. Ja tässä meidän mallissa ja logiikassa niin siihen suositteluun vaikuttaa itse asiassa 2-3 asiaa. Et itse ostokokemus jo sinänsä luo odotusarvon sille asiakkuudelle. Mutta tuossa asiakkuuden ulottuvuudessa niin käyttöarvo on sellainen, se on vähän niin kuin peruskivi siellä pohjalla, että sen pitää toimia. Että jos mä en saa sitä hyötyä, mitä mä kuvittelin, niin ikäväkseen se johtaa negatiivisen suositteluun. Mutta jos mä saan, niin valitettavan harvoin se johtaa itse asiassa suositteluun, vaan se on se taso, jonka mä oon itse asettanut sille asiakkuudelle ja odotusarvolle. Aivan. Ja näin ollen se innostuneisuus ja siis se emotionaalinen side siihen asiakkuuteen, niin se on se juttu, josta tarinat syntyy. Aivan. Eli sen pitää koskettaa meitä jollain tapaa tunnetasolla, että saa meidät liikkeelle ja toimimaan. Kyllä. No, tästä on nyt jokunen vuosi aikaa, niin mitäs konkreettista te olette saanut aikaan? No me ollaan saatu todella paljon aikaa, että kun ensimmäinen mittaus tehtiin vuonna 2008, me saatiin siitä selkeitä havaintoja sekä alueellisesti että myöskin meidän asiakasryhmien kohdalla sellaisia asioita, jotka täytyy muuttua. Me ruvettiin tekemään työpajoja, jotka sitten tehtiin asiakaskohtaisia suunnitelmia, että kuinka tätä muutosta ruvetaan toteuttamaan. Tehtiin selkeitä pelikirjoja, jotka ohjasivat meidän työntekijöiden toimintaa tuolla kentällä. Ja vuonna 2010 me tehtiin uusi mittaus, jolla kontrolloitiin sitä, että ollaanko oikealla tiellä ja onko nämä tehdyt muutokset oikeita. Ja me havaittiin se heti jo siitäkin, että tämän Euroopan unioni, Eucomed, joka mittaa näitä, niin meidän markkinaosuudet oli noussut. Ja myös asiakkailta saatua palaute oli 2010 huomattavan paljon korkeampi kuin aikaisemmin. Eli asiakaskokemuksen mittaamisella niin yritys, kuten kuulimme Zimmerin keisissä, niin on pystynyt nostamaan markkinaosuuttaan. Itse asiassa he ovat jopa 2,5-kertaistaneet sen tässä muutaman viime vuoden aikana ja rakentaneet kestävää kilpailukykyä, pystyneet erilaistumaan hyvinkin kovassa kilpailussa. Sen lisäksi kuulin sinulta, että on yrityksiä, jotka ovat käyttäneet tätä myös niin kuin kilpailuanalyysin tekoon sekä sitten mahdollisesti tuotteiden tai palveluiden lanseeramiseen. Kyllä.